Vietämme myöskin herättäjän kirkkopyhää. Tämän sunnuntain teemana on Herran palvelijatar. Ja aiheena on enkeli Gabrielin ilmestyminen neitsyt Marialle ilmoittamaan Jeesuksen syntymisestä. Tästä tulee myös juhlan nimi eri kielissä. Marian saamassa lupauksessa näkyy Jumalan armon koko rikkaus. Vanhastaan kirkko on viettänyt myös Marian käyntipäivää heinäkuun toisena päivänä. Silloin on muisteltu Marian vierailua Johannes Kastajan äidin Elisabetin luona. Raamatussa siitä kerrotaan Luukkaan ensimmäisessä luvussa. Tämä muistopäivä poistui kalenteristamme kuitenkin jo vuonna 1772. Mainittu evankeliumi on otettu Marian ilmestyspäivän toisen ja kolmannen vuosikerran evankeliumiteksteiksi. Tänään meillä on iso joukko toimijoita tässä yhteisessä messussa. Messussa saarnaa Kaisa Raittila ja liturgina toimii Pirkko Järvinen. Kanttorina tänään toimii Harri Kerko. Messussa avustaa myös Sanna Kuoppalan johtama Veisuu-ryhmä, jossa on mukana Raija Urama, Emilia Karhu ja sekä Tuomo Mantere. Raija Urama soittaa myöskin huilua ja Emilia Karhu viulua. Päivän tekstien lukijana toimivat Maija Majuri ja Marsa Valtonen. Esirukouksessa avustaa Hanna Kallio ja Niko Mikkonen. Kolehtipuheen pitää tänään Arja Majuri. Kolehdin kerää Matti Jussila ja Niko Mikkonen. Ja virsikirjoja on ollut jakamassa Marjatta Pulli ja Matti Jussila. Suntiona tänään meitä palvelee Hanna Juti. Ja striimaajana ja äänentoistosta vastaa Pinja Heikkilä ja Vertti Tanskanen. Ehtoollisella avustaa Raila Mantere, Simo Jouhi sekä allekirjoittanut. Ja minun nimi on Matti Kupari. Toimin lisäksi värttinä ja kirkkoavustajana. Psalmin kertosäkeenä tänään lauletaan virrestä 51 ensimmäistä säkeistöä. Ja kiitosvirtenä laulamme laudaamuksen, ja sen nuotit löytyy messuohjelmasta. Ehtoolliselle tullessanne ottakaa pikarit mukaan alttarialueen pylväiden edessä olevilta pöydiltä. Kaikki leipä on gluteenitonta ja alkoholitonta viiniä saa pyydettäessä. Vielä kerron, että olette kaikki lämpimästi tervetulleita messun jälkeen seurakuntatalolle, keittolounaalle ja seuroihin. Nyt kuitenkin hiljennymme hetkeksi odottamaan yhteisen messun alkamista.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Herra, olkoon teidän kanssanne. Rakkaat sisarukset Kristuksessa, vietämme tänään erityistä juhlaa, Marian ilmestyspäivää. Me muistelemme sitä, kuinka enkeli ilmestyi Marialle ja kertoi, että Maria tulee raskaaksi ja saa pojan, Jeesuksen. Tähyilemme siis vähän jouluun tässä kevään ja takatalven ja paaston ajan keskellä. Maria on reipas nuori nainen ja hän kuulee enkeliltä joutuvansa tosi vaikeaan tilanteeseen, saavansa aviottoman lapsen. Mutta silti Maria sanoo, tapahtukoon minulle niin kuin sanot. Tapahtukoon Jumalan tahto. Maria luottaa siihen, että Jumala tahtoo hänelle hyvää. Ja ehkä siksi minulle Maria on ennen kaikkea luottamuksen esikuva. Niinpä minäkin uskallan luottaa Jumalaan ja asettua hänen katseensa alle kaiken sen pimeyden kanssa, mitä minussa on. Voin jättää hänen kannettavakseen kaikki huoleni ja murheeni, kaiken syntini ja syyllisyyteni, kaiken toivottomuuteni ja epäuskoni, kaiken häpeäni ja kelpaamattomuuteni. Myös sinä voit tehdä niin. Luen synnin tunnustuksen, taakkojen laskemisen. Voit tulla siihen mielessäsi mukaan. Jumala, sinun käsiisi jätän kaiken sen pelon ja ahdistuksen, mitä maailmassa ja itsessäni on. Kaiken sen ihmiskunnan julmuuden ja välinpitämättömyyden, josta olen osallinen. Älä jätä meitä. Anna tahtoa tehdä rakkauden valintoja. Sinun käsisi jätän sen surun, mitä kannan kaikesta. Kaikesta, mitä olen menettänyt ja mitä vaille olen jäänyt. Sinun käsisi jätän myös vihan ja katkeruuden, jota elämä toisten kanssa on tuonut. Anna sen muuttua voimaksi kohti parempaa. Sinun käsisi jätän omat erehdykseni ja huonot valintani, kaiken sen, mitä kadun ja millä olen vahingoittanut toisia ja itseäni. Sinun käsisi jätän epäonnistumiseni, sen mitä yritin, mutta mitä en saavuttanut. Kaikesta olemistani kohdanneesta rakkaudesta ja hyvyydestä haluan kiittää sinua. Näin sanoo Herra. Älä pelkää. Minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, niin minun rakkauteni sinuun ei järky.
eikä minun rauhanliittoni horju. Niin kuin oli alussa, nyt on ja aina.
Jumala, taivaallinen Isämme, me emme ole itsemme omat, me kuulumme sinulle. Valmista meidät tekemään Marian tavoin, mitä sinä tahdot. Kohtasipa meitä ilo tai suru, olimmepa terveitä tai sairaita. Me jätämme sinun haltuusi ajallisen elämämme, kuoleman hetken ja ikuisuutemme. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Ensimmäinen lukukappale. Ensimmäisestä Samuelin kirjasta, toisesta luvusta. Hanna rukoili sanoen, sydämeni riemuitsee Herrasta. Herra nostaa minun pääni pystyyn. Minä voin rohkeasti vastata vihollisilleni. Sinun avustasi minä iloitsen. Vain Herra on pyhä, ei ole toista. Meidän Jumalamme yksin on luja kallio. Herra lähettää kuoleman ja antaa elämän, vie alas tuonelaan ja nostaa sieltä. Herra tekee köyhäksi ja antaa rikkauden, painaa maahan ja kohottaa. Hän ylentää tomusta mitättömän ja korottaa tuhkasta köyhän. Sijoittaa heidät ylhäisten joukkoon ja antaa heille kunniasian. Maan perustukset ovat Herran. Niiden varaan hän on laskenut maan. Hän pitää huolen omiensa askelista, mutta pahat joutuvat pimeyteen. Omin voimin ei yksikään menesty. Tämä on Jumalan sana.
roomalaiskirjeen 8. luvusta. Mikään kadotustuomio ei siis kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Hengen laki, joka antaa elämän Kristuksen Jeesuksen yhteydessä, on näet vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Jumala teki sen, mihin laki ei pystynyt, koska se oli ihmisen turmeltuneen luonnon vuoksi voimaton. Syntien sovittamiseksi hän lähetti tänne oman poikansa syntisten ihmisten kaltaisena. Näin hän tuomitsi ihmisissä ihmisten synnin, jotta meissä, jotka elämme hengen emmekä lihamme mukaista elämää, toteutuisi lain vaatima vanhurskaus. Tämä on Jumalan sana. Tämän sunnuntain evankeliumissa Maria on juuri tullut sukulaisensa Elisabetin luo ja kertonut ihmeellisestä raskaudestaan. Myös Elisabet on raskaana, niin kuin tässä on tänään jo käynyt ilmi. Ja lapsi, tuleva Johannes Kastaja, on hypähtänyt ilosta Elisabetin kohdussa. Nousemme kuulemaan, mitä Maria kiitosvirressään tämän päivän pyhässä evankeliumissa sanoo.
evankeliumista Luukkaan mukaan luvusta 1. Maria sanoi, minun sieluni ylistää Herran suuruutta, minun henkeni riemuitsee Jumalasta, vapahtajastani, sillä hän on luonut katseensa vähäiseen palvelijaansa. Tästä edes kaikki sukupolvet ylistävät minua autuaaksi, sillä voimallinen on tehnyt minulle suuria tekoja. Hänen nimensä on pyhä. Polvesta polveen hän osoittaa laupeutensa niille, jotka häntä pelkäävät. Hänen kätensä on tehnyt mahtavia tekoja. Hän on lyönyt hajalle ne, joilla on ylpeät ajatukset sydämessään. Hän on syössyt vallanpitäjät istuimiltaan ja korottanut alhaiset. Nälkäiset hän on ruokkinut runsain määrin, mutta rikkaat hän on lähettänyt tyhjin käsin pois. Hän on pitänyt huolen palvelijastaan Israelista. Hän on muistanut kansansa ja osoittanut laupeutensa Abrahamille ja hänen jälkeläisilleen ajasta aikaan, niin kuin hän on isillemme luvannut. Tämä on pyhä evankeliumi. Minulla on tänään mielessäni kolme kuvaa Mariasta. Hän on se nuori tyttö, joka joutuu häpeään. Hän on se äiti, joka hautaa liian nuorena kuolleen lapsensa. Ja hän on se taivaan valtaistuimella jäykkänä istuva taivaan kuningatar, joka hädin tuskin osaa kantaa kruunuaan, mutta suostuu siihenkin. Maria on ollut minulle vaikea pala. Vaikeaa ei ole ollut hänen suostumisensa, hänen tyytymisensä, hänen esikuvallisuutensa. Näin 2000 vuoden päästä katsoen, hän on kadehdittava nainen, ihmeellinen edelläkävijä. Hän on tunnistanut tehtävänsä. Hän tietää, mitä varten hän maailmassa on. Vaikeaa on ollut se, miten häntä on käytetty hyväksi. Hänen kohtalossaan on kiteytynyt kaikkien naissukupolvien kohtalo, suostua pelkäksi mahdollistajaksi, joutua luopumaan ilman, että voi taistella vastaan tai edes suojautua, ja tulla nostetuksi jalustalle tavalla, joka sulkee suun ja kieltää naiseuden koko syvän värinän. Vuosisatojen ajan Maria on tunnettu mukautuvaisuudestaan ja epäeroottisuudestaan. Hän on ollut nöyryyden ja tahdottomuuden esikuva. Hänen neitsyytensä korostaminen on tuottanut mielikuvia seksuaalisuuden likaisuudesta ja kieltänyt naiselta villin ja vimmaisen halun. Tarjolle on jäänyt vain kaksi ääripäätä, jotka vielä omakin sukupolveni nahoissaan tuntee, ollako Madonna vai huora. Vasta opettelemme seksuaalisuuden moninaista kirjoa, sen kaunista voimaa ihmisten yhdistäjänä ja lähentäjänä. Ja eikö totta, vielä tänä päivänäkin vähemmistössä ovat äänet, jotka puhuvat Marian vastarinnasta ja voimasta. Hänen kiitosvirrestään on luettu ja yhä luetaan uskollisuutta ja suostumista, vaikka sen riveillä, totta puhuen,
ilmaistaan suorastaan vahingon iloa ja voiton riemua. Ylpeät lyödään hajalle, niin juuri evankeliumista luin. Vallanpitäjät syöstään istuimiltaan. Alhaiset korotetaan. Nälkäiset ruokitaan, mutta rikkaat lähetetään tyhjin käsin pois. Ei ihme, että maailman köyhät ja alistetut, syrjityt ja sorretut ovat nähneet Mariassa vallankumouslaulajan. Mutta tyttö, joka joutui häpeään, hänestä eivät evankeliumit kerro. Ne vain sivuavat asiaa, mutta ortodoksinen ikonografia tuntee aiheen. Sekin tosin vain taas kerran miehen näkökulmasta. Jeesuksen syntymän ikonissa Joosef istuu kuvan alalaidassa miettäessään. Hänen edessään seisoo karvaiseen vaatteeseen puettu hahmo, joka kuvaa Joosefia kiusannutta ajatusta. Kuka on Marian lapsen isä? Vaikka kuinka Joosef on kihlannut Marian itselleen, sen ajan yhteiskunta ja sen jälkeiset yhteiskunnat näihin päiviin asti ovat katsoneet pahalla naista, joka on raskaana ennen avioliiton solmimista. Vaikka meillä kristityillä on ollut tärkeänä esikuvanamme tämä odottamattomaan elämäntilanteeseen joutunut nuori Maria, olemme korostaneet hänen raskautensa erityisyyttä ja ohittaneet hänen inhimillisen häpeänsä, kokemuksen, jonka hän on jakanut lukemattomien nuorten naisten kanssa. Eikä kyse ole vain ennenaikaisen raskauden häpeästä, vaan häpeästä, jota naiset ovat ruumiissaan kantaneet, yrittäessään varjella haurasta kunniallisuuttaan tai yrittäessään yltää kulloiseenkin naisihanteeseen. Häpeästä, jota hyväksikäytetyt ja raiskatut tytöt ja naiset ovat kantaneet ja tänä päivänä kantavat. Häpeästä, jonka keskellä hylätyt yrittävät rakentaa oman arvon tuntoaan. Ei ihme, että maailman naiset ovat sytyttäneet ja yhä sytyttävät kynttelöitään Marian kuvien edessä, taittelevat pieniä kirjelappujaan ja työntävät niitä hänen helmoihinsa, hänen siunaavien käsivarsiensa taipeisiin. Ja entä Maria, jonka sydämen läpi käy miekka? Kuinka monta kertaa se hänen sydämensä läpi käykään? Äitinä Maria on kuin kuka tahansa äiti. Unohtaa 12-vuotiaansa tapahtumisen tohinassa ja sitten on sydän syrjällään, kun lapsi katoaa, niin kuin Jerusalemin pääsiäisjuhlilla kävi. Tulee sopottamaan noloa viinin loppumista hääjuhlassa ja käskee lapsensa pelastaa tilanteen. Häiriköi poikaansa ihmisten keskellä ja tulee hätistellyksi kovin sanoin. Jeesus on Marian esikoinen, se jonka oli tarkoitus pitää vanhenevasta äidistä huolta. Viimeistään Golgatalla käy ilmeiseksi, ettei siitä tule mitään. Vaikka Jeesus kuinka siirtää vastuun Johannekselle, Maria itkee poikansa kuolemassa myös omaa turvattomuuttaan ja elämän pettymystään. Tarina, jonka osaksi hän enkelin vierailtua on yrittänyt itseään rakentaa, on kääntymässä irvikuvakseen.
Minulla on työpöytäni edessä useampi Marian kuva, mutta myös pieni ikoni, jonka aikanaan annoin omalle äidilleni. Siinä Maria laskee poikaansa hautaan. Jeesuksen pää nojaa hellästi häntä lyhyemmän Marian päähän. Ikoni on venäläinen 1700-luvulta ja minulla toki vain painokuvana. Ja sen nimi on Älä itke äiti. Nimen takia sen äidilleni aikanaan ostin. Tuntui, että äidillä oli minusta ja meistä lapsistaan loputon murhe. Sittemmin sain 5 lasta ja nyt he ovat saaneet lapsia. Ja niin kuin arvata saattaa, olen saanut maistaa miekkaa monta kertaa. Ei ihme, että maailman äidit ovat itkeneet itkunsa Marialle, kohtalotoverille. Ja mikä menetys meille luterilaisille, kun vuosisadat jouduimme selviytymään ilman häntä, kun oli olevinaan niin vaarallista kohtalotoverista hakea myötätuntoa ja turvaa. Kolmas kuvani Mariasta on konkreettisesti katseltavissa Rooman Trasteveren Pyhän Marian kirkon alttariseinässä. Alttarin 1200-luvulla valmistuneessa mosaikissa rennon ja hyvän tuulisen näköinen Jeesus on istunut alas valtaistuimelleen ja kopannut vähän pidättyväisen näköisen äitinsä kainaloon. Maria on juuri kruunattu taivaan kuningattareksi, ja hänen totisuudestaan on luettavissa jännityksen lisäksi pidättyväisyyttä, että pitikö tähänkin ruveta. Hän kantaa käsissään kirjakääröä, ja sormet ovat kohonneet siunaamaan, mutta näyttää siltä, että hän haluaisi mieluummin työntää kädet multaan, tai lohduttaa lasta, tai tarttua itse kynään ennemmin kuin esitellä toisen kirjoittamaa. Taivaan kuningattareksi kruunattu Maria ei näytä olevan kotonaan roolissa, johon kunnian nälkämme hänet pukee. Kristikunta, joka toisaalta on vahvistanut myyttiä tallissa syntymisestä ja vähäpätöisestä alkuperästä, tuntuu haluavan kullalla ja kimalluksella näyttää, että köyhyys on vain dramaturgisesti harkittua teatteria, välivaihe. Ei ihme, että Kristus on niin vaikea nähdä siellä, missä hän on, kodittomissa, päihderiippuvaisissa, koulupudokkaissa, turvapaikkaa hakevissa, elämänhalunsa menettäneissä. Sen sijaan niin kovasti haluan lisää tykkäyksiä, lisää klikkauksia, lisää elämyksiä, että ylipäänsä olisin olemassa. Ikään kuin prenikka rinnassa tai merkittävä asema tai sosiaalisen median seuraajien määrä olisi merkki siitä, että en ole elänyt turhaan. Nämä 3 kuvaa piirrän Mariasta tänään. Sen tytön, meidät tytöt, joiden täytyi ja yhä täytyy hävetä. Sen äidin, jonka pitää ruokkia ja sitten väistyä, itkeä ja väistyä, itkeä ja pelätä, itkeä ja haudata. Sen kuningattaren, joka yhä nostetaan jalustalle tavalla, joka kieltää Marian luovan ja arvaamattoman naiseuden,
ja korostaa nöyryyttä tavalla, joka on tehnyt ja yhä tekee vääryyttä mielikuvallemme Jumalan palvelijasta. Ja uskotko näiden kuvien ympärille, kaikkien kuviemme ympärille, hän levittää sinisen viittansa. Hän levittää sinisen viittansa, jotta voisin ja voisimme asettua sen poimuun ja levätä siinä vähän. Hän ei peitä minua eikä kätke. Hän peittelee minut. Hän peittelee häpeäni, suruni ja pelkoni. Hän peittelee sen, mikä on joutunut kapenemaan, ja sen, mikä ei ole saanut toteutua. Hän hauduttelee viittansa poimun kätkössä sitä, mikä on muuttunut kovaksi, koska olen joutunut suojautumaan. Hän hauduttelee viittansa lämmössä sitä, mikä minussa vasta odottaa puhkeamistaan. Hän kypsyttelee minussa hedelmää, jonka maku minusta tähän maailmaan jää. Maria luottaa siihen, että Jumala tahtoo hänelle hyvää. Niin Pirkko johdantosanoissa sanoi. Nousemme siis sisaremme, äitimme, tyttäremme ja rakastettumme Marian kanssa tunnustamaan kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän.
Rukoilkaamme. Tässä olen, Jumala, hiljaa edessäsi. Kiitos, että saan olla rauhassa oma itseni. Sinä olet luvannut kuulla meitä. Se tuntuu hyvältä ja antaa toivoa siitä, että rukouksella voimme muuttaa maailmaa. Jumala, elämän antaja ja luoja, me rukoilemme tänään niiden perheiden puolesta, joissa on vietetty kastejuhlaa. Jumalan rakkaus ympäröiköön näitä seurakunnan uusia jäseniä. Anette Iida-Maria Björkman, Gabriel Emil Kyllönen, Mikael Elias Österberg. Me kiitämme sinua näistä lapsista, elämän ihmeistä, jotka olet antanut lahjaksi heidän vanhemmilleen, sisaruksilleen, kummeilleen ja isovanhemmilleen. Me rukoilemme heille rakkautta, viisautta ja hellyyttä. Laupias Jumala, sinä annat elämän ja kutsut meidät pois, kun päiviemme määrä on täysi. Sinä, elämän ja kuoleman Herra, olet kutsunut luoksesi seuraavat seurakuntamme jäsenet. Kirsti Kyllikki Hoksel, 97 vuoden iässä. Risto Arvi Suominen, 87 vuoden iässä. Maija Helena Lagerkrantz, 87 vuoden iässä. Seija Kyllikki Roininen, 86 vuoden iässä. Lauri Matias Mattila, 86 vuoden iässä. Kirsti Tellervo Kankaanpää, 80 vuoden iässä. Maire Senja Kaarina Härkälä, 78 vuoden iässä. Markku Tapani Holmström, 75 vuoden iässä. Heikki Tapani Perttunen, 69 vuoden iässä. Sekä Markku Sakari Itävuori, 62 vuoden iässä. Thank you.
Me rukoilemme kaikkien niiden puolesta, jotka surevat ja kaipaavat pois nukkuneita rakkaitaan. Anna heidän tuntea, että sinä olet heidän kanssaan. Marian ja pyhän perheen innoittamana erityisesti kaikkien perheiden puolesta. Kiitos lapsista, jotka syntyvät ja tuovat maailmaamme iloa ja toivoa. Tee maailmastamme paikka, jossa lasten, nuorten ja aikuisten on turvallista elää yhdessä. Opeta meitä iloitsemaan toisistamme ja niistä lahjoista, joita olet meille antanut. Suojele armollasi kotejamme ja siunaa perheitä niiden kaikissa muodoissaan. Anna meidän nähdä erilaisuus rikkautena. Anna kaikille perheenjäsenille tahtoa ja voimaa rakastaa ja palvella toisiaan. Rukoilemme sinua raskaana olevien äitien puolesta. Varjele heitä. Siunaa elämä, jonka olet lahjoittanut. Rukoilemme kaikkien lasten vanhempien puolesta. Anna heille voimia ja taitoa kasvatustyöhön. Muistamme edessäsi myös niitä, jotka eivät ole saaneet lasta, vaikka olisivat sitä halunneet. Lohduta ja siunaa heitä. Osoita meille kaikille tehtävä ja paikka tässä maailmassa. Kiitämme isovanhemmista ja kummeista, jotka kulkevat lasten ja nuorten rinnalla. Erityisesti muistamme tänään Ukrainan sodassa ja Gazan väkivaltaisuuksissa kärsiviä perheitä. Anna maailman johtajille tahto rauhaan ja viisautta ponnistella rauhan saavuttamiseksi. Tuo apusi niihin koteihin, joissa ihmissuhteet ovat särkyneet ja perheyhteys on hajoamassa. Armahda niitä, joiden on vaikea sietää toisiaan katkeruuden, syyttelyn tai epäluulon vuoksi. Anna perheenjäsenille sovinnon ja anteeksiantamuksen mieltä niin, että itse kukin jaksaisi tehdä parhaansa kodin ja perheen eheyden puolesta. Ole lasten tukena ja lohtuna. Siunaa läsnäolollasi yksinhuoltajaperheitä ja niitä, jotka elävät yksin. Suo, että jokainen meistä löytäisi paikan ja tehtävän sinun perheväkesi yhteydessä. Anna meille kaikille mahdollisuus toteuttaa toiveitamme ja unelmiamme. Siunaa maahanmuuttajaperheitä ja perheitä, joissa eri kulttuurit kohtaavat. Luo meihin rakkautta ja kestävyyttä, jotta voisimme pitää huolta toisistamme. Anna meille viisautta hiljentää vauhtia ja asettua kuuntelemaan toisia, lohduttamaan ja jakamaan sitä, mitä olemme elämässä oppineet. Kiitos elämän tuomasta kokemuksesta. Anna meille kaikille halua ja voimia huolehtia vanhenevista läheisistämme. Ole turvana kaikissa niissä vaiheissa, joita meillä on vielä edessämme. Ole kaikkien niiden tukena, jotka kokevat turvattomuutta sairauden tai vanhenemisen takia. Lohduta ja ohjaa meitä, kun joudumme luopumaan monista tutuista asioista. Anna rauhasi ja valosi turvaksemme koko elämän matkalle, kunnes kohtaamme sinut ja rakkaimpamme kirkkaudessa. Kuule vielä seurakuntalaisten jättämät esirukouspyynnöt. On pyydetty rukousta perheenjäsenen pelastuksen puolesta. Ja on pyydetty esirukousta nuoren opiskelijan parantumisen puolesta. Ja myöskin rukoilijan itsensä puolesta. Sekä enon puolesta ja äidin puolesta. Ja serkun puolesta myös, sekä pikkusiskon ja hänen miesystävänsä puolesta. Ja myös
sen puolesta, että sota loppuisi Venäjällä ja Ukrainassa ja muuallakin maailmassa. Pyhä Jumala, sinä tiedät kaikki nämä asiat. Tapahtukoon sinun tahtosi näiden kanssa. Rakas Jumala, me kiitämme sinua rakkaudestasi ja huolenpidostasi. Me jätämme itsemme ja toisemme sinun rakkautesi varaan. Antamalla omastamme. Hetken kuluttua eteesi tulee tuo vanha tuttu kolehtihaavi. Kalastajathan käyttävät haavia saadakseen suuren kalan nostettua veneeseen, ettei kalaa karkaa. Me odotamme suurta apua ja tukea nuorille. Nuorista olemme tänään huolissamme. Herännyt kansa eli körtit on kirkon toiseksi suurin herätysliike. Se on jo 112 vuotta vanha. Körtit kokoaa kesäisin noin 40 000 seuravierasta herättäjäjuhlille ja tänä vuonna tuo juhla tapahtuu Vaasassa. Herättäjäyhdistys tekee mittavaa nuorisotyötä ja rippikoulutyötä yli 100 seurakunnassa. Aholan saaren rippikoululeirit ovat maankuulu perinne. Nuorille turvallinen seurakunta on itsestäänselvyys. He kaipaavat kannustusta. Nuorille haluamme sanoa, sinä olet tärkeä, sinä riität. Sinä olet kaunis. Liikkeen perustehtävä on toimia hengellisen elämän hoitamiseksi ja rohkaista ihmisiä elämään kristittyinä. Herännyttä kansaa kuvaa sanonta, körttiläisyys on julkinen salaisuus. He kannattavat yksinkertaista elämäntapaa. Tänään kerättävä uhrilahja menee herättäjäyhdistyksen nuoriso- ja rippikoulutyöhön. Olkoon uhrilahjamme siunattu.
Antakaa sydämenne. Kiittäkäämme Herraa Jumalamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla, pyhä Herra, kaikki valtias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Sinä olet antanut ainoan poikasi tulla maailmaan ja syntyä ihmiseksi, että meistä tulisi sinun lapsiasi ja pääsisimme pimeydestä valoon. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Hyvä ja ihmeellinen Jumala, me ylistämme sinua kaikesta, mitä teet ja tahdot. Sinä olet luonut jokaisen meistä ja antanut meille erilaisia lahjoja. Me kiitämme sinua siitä, että olet antanut meille kaikkein suurimman lahjan, rakkaan poikasi, Jeesuksen Kristuksen. Hän tuli luotasi yhdeksi meistä. Hänen kauttaan meidät liitetään sinuun. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää. Tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä, te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka annetaan teidän puolestanne, syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein, kun te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me pyydämme sinulta, Jumala, lähetä henkesi meihin ja näihin lahjoihin, niin että me tässä leivässä ja viinissä otamme vastaan Jeesuksen Kristuksen. Me ylistämme sinua nyt ja aina. Aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta.
sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Jeesus sanoo, tulkaa minun luokseni, kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat. Minä annan teille levon. Thank you.
Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon meidät iankaikkiseen elämään. Aamen. Rukoilkaamme. Herra, sinä olet kutsunut meidät vieraiksi pöytääsi. Sinä olet toivottanut meidät tervetulleiksi läsnäoloosi. Sinä olet ravinnut meidät ruumiillasi. Sinä olet virvoittanut meidät verelläsi. Sinä olet antanut meille itsesi. Auta meitä antamaan itsemme sinulle, ilolla ja kiitollisuudella, rakkaudella ja antaumuksella. Niin kuin sinä annat itsesi meille auliisti, niin mekin annamme itsemme sinulle. Noustaan laulamaan ylistysvirsi 332. Kirkkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.
täällä herättäjän kirkkopyhässä mukana. Tervetuloa soppa lounaalle, keitto lounaalle ja sen jälkeen seuroihin. Tulkaa kaikki innolla mukaan ja siinä kun kahvia otamme, niin siinä vaiheessa aloittelemme jo sitten seuroja. Kiitos myös minun puolestani kaikille, että olitte mukana. Kiitos Kaisalle, että tuossa vaarallisessa kelissä tulit tänne asti ja kiitos kuorolle ja kaikille. Kun sitten lopulta täältä kirkolta lähdette arkeenne, niin lähtekää rauhassa ja olkaa rohkeat ja pitäkää hyvästä kiinni. Palvelkaa Herraa Pyhän Hengen voimassa iloiten. Lähetys päättyy pian. Messua toimittivat liturgina Järvinen Pirkko, saarnaajana Raittila Kaisa, kanttorina Kerko Harri, väärtinä Kupari Matti, ehtoollisavustajina Kupari Matti ja Jouhi Simo ja suntiona Jutila Hanna. Radioinnin toimitti Vertti Tanskanen ja striimauksesta vastasi Pinja Heikkilä. Muut ilmoitusasiat. Lohjan seurakunnan alueella toimitetaan tänä sunnuntaina messuja myös muissa kirkoissa. Kello 10 Karjalohjan ja Nummen kirkoissa, kello 12 Pusulan ja Sammatin kirkoissa sekä kello 13 Virkkalan kirkossa. Lohjan Pyhän Laurin kirkon messut toimitetaan normaalisti sunnuntaisin kello 10 Radio Dayn taajuudella 107,2. Messuun voi osallistua myös katsomalla livestriimiä, joka löytyy seurakunnan internetsivuilta ja seurakunnan YouTube-kanavalta. Tarkempaa tietoa seurakunnan toiminnasta saa keskiviikon Länsi-Uusimaasta, keskiviikon Ykköslohjasta sekä seurakunnan omilta internetsivuilta. Siunattua sunnuntaipäivää kaikille Radio Dayn kuuntelijoille sekä striimin katselijoille.